Myyjän ja ostajan turvana vuodesta 2013. Tällä kohdevideolla perehdytään myyntiin tulleeseen metsätilaan Orimattilassa. Kohdevideoiden tavoitteena on tarjota syvällisempi katsaus myytävään kohteeseen, jotta ostaja voi tehdä perusteltuja tarjouksia. Esityksen sisältö on jaettu eri osiin, jotka käsittelevät kohteeseen liittyviä ominaisuuksia. Tämä myyntiin tullut kiinteistö sijaitsee Orimattilassa ja se myydään määräalana. Tila on rehevillä kasvupohjilla sekä tulevia hakkuita seuraavan 15 vuoden aikana on hyvin. Uudella omistajalla on mahdollisuus päästä metsästysseuran jäseneksi. Hakkuumahdollisuuksia löytyy niin ensiharvennuksista kuin ylispuun poistosta ja uudistuskypsien metsien päätehakkuusta. Arvioon suunniteltu nettokassavirta ensimmäiseltä hakkuulta on noin 41 700 €. Seuraava leimikko arvioon on suunniteltu vuodelle 2031, jolloin arvioitu nettokassavirta on 48 700 €. Vuosilta 2034–38 arvioitu nettokassavirta on noin 100 000 €. Taulukosta näet tilan kehitysluokkajakauman. Kehitysluokka kuvaa puuston metsänhoidollista ja puuntuotannollista kehitysvaihetta tietyllä hetkellä. Tilalla on 8,3 hehtaaria taimikoita, 20,5 hehtaaria kasvatusmetsiä ja 2,6 hehtaaria uudistuskypsiä metsiä. Tilan kulkuyhteyden mahdollistaa Kokkihennan hyväkuntoinen yksityistie. Määräalan ostaja saa rasiteoikeuden myös Herralan pihapiirin läpi ja lounaiskulmassa olevalle alueelle emäkiinteistön kautta. Myyjä pidättää kulkuoikeuden myytävän määräalan sisälle jäävään tiehen, jotta kulkeminen pelloille onnistuu. Tila on pääsääntöisesti kesäkorjattava, mutta jotkin kuviot vaativat talvikelin. Lämpö on yksi eniten vaikuttavista tekijöistä puuston kasvussa. Sitä mitataan lämpösummalla, jolla tarkoitetaan kasvukauden vuorokausien keskilämpötilojen summaa. Summaan huomioidaan vain keskilämpötiloista 5 asteen ylittävä osa. Tilan tehoisa lämpösumma on noin 1250. Tila sijaitsee suhteellisen lähellä tuotantolaitoksia, joten puun kaukokuljetusmatkat pysyvät maltillisina. Metsämaan ominaisuuksien luokittelemiseen on kehitetty kasvupaikkaluokitus. Kasvupaikka viittaa kaikkiin ympäristötekijöihin, jotka vaikuttavat puuston ja kasvillisuuden kehitykseen. Pääasialliset kasvupaikan ympäristötekijät ovat maaperä ja ilmasto. Kasvupaikan huomioiminen on välttämätöntä lähes kaikissa metsätalouden toimenpiteissä, kuten uudistamistoimenpiteissä, kasvatettavien puulajien valinnassa ja hakkuiden ajoituksessa. Tila on kasvupaikoiltaan pääsääntöisesti lehtomaista ja tuoretta kangasta, joten tilaa voidaan kuvailla reheväksi. Kasvupaikan ja tehoisan lämpösumman avulla voidaan johtaa keskimääräiset kasvut kasvupaikoittain. Punainen pystyviiva näyttää kyseisen tilan keskikasvut kasvupaikkaluokittain. Tunnusluvut vasemmalla kuvaavat kyseistä tilaa ja sulkeissa oleva arvo edustaa maakunnan viimeaikaista keskiarvoa. Metsämaa hehtaarihinta kertoo, paljonko 1 hehtaari metsämaata keskimäärin maksaa kyseisen tilan kohdalla. Ainespuun hinta puolestaan kuvaa ainespuun määrän suhdetta tilan hintaan. Keskitilavuus ilmaisee keskimääräisen ainespuun määrän kuutioina metsämaahehtaarilla. Hakkuuarvo kertoo, kuinka suuret potentiaaliset tulot olisi mahdollista saada, jos tilan kaikki puusto hakattaisiin tarkasteluhetkellä. Hakkuuarvoon vaikuttaa puuston määrä, puutavaralajijakauma sekä kantohinnat. Markkina-arvo puolestaan kuvaa metsätilan arvoa tarkasteluhetkellä. Markkina-arvo perustuu Suomen sijoitusmetsien 10 vuoden aikana keräämään dataan metsäkiinteistömarkkinoilta.
Edellä esitetyt markkina-arvot sekä nettokassavirrat johtavat arvion kohteella 15 vuoden tarkastelujaksolla 4,5% tuottoennusteeseen. Pidemmän ajan tuottoennuste on hintapyynnöllä hankittaessa 4,3%. Pitkän ajan tuottoennusteessa kassavirrat diskontataan nykyhetkeen seuraavalta 100 vuodelta. Tuottoennusteet ovat lähtökohdiltaan reaalisia. Metsätilan ostoa ei tehdä läheskään aina käteisellä, vaan siihen tarvitaan usein ulkopuoliselta rahoittajalta lainaa. Laskelmasta näet, mikä olisi lainan kuukausierä 50 ja 70% omarahoitusosuudella. Huomioithan, että esitetty laskelma on ainoastaan suuntaa antava, ja se on laadittu perustuen oletukseen, että lainan takaisinmaksuaika on 20 vuotta ja vuosittainen nimelliskorko on 5,5%. Muina nostoina tilasta. Rasitteena tilalla on tilalla kulkeva sähkölinja. Myytävään kohteeseen kuuluu osuus yhteiseen vesialueeseen ja sorakuoppaan. Vilkaistaan seuraavaksi lyhyttä videota tilalta. Lisää tietoa ja kuvia löydät kotisivuiltamme omallamaalla.fi. Jos sinulla herää kysyttävää kyseisestä tilasta, metsätilan myymisestä tai ostamisesta, ole pienellä kynnyksellä yhteydessä.